Moikka moi, mun nimi on Sisko ja mä oon Ekamin opiskelijatoiminnan ohjaaja. Mä oon koulutukseltani yhteisöpedagogi ja mulla on reilu 10 vuotta kokemusta nuorisotyöstä. No niin, eli täällä Ekamilla ollaan Etelä-Kymenlaakson ammattiopistossa ja yhteistyötä kovasti Ritan kanssa tehdään. Ja siinä näittekin mun nimikkeen opiskelijatoiminnan ohjaaja ja tässä kohtaa annan puheenvuoron Ritalle. Joo, eli Halme Rita. Ja Kotka-Kymin seurakunnassa nuorisotyön ohjaajanahan me toimin pääsääntöisesti, mutta sitten mulla kuuluu myös oppilaitosyhteistyö ja pääsääntöisesti olen täällä Ekamilla. Ja täällä muutamana päivänä viikossa niin pyörin eri kampuksilla. Meillä on 4 kampusta Ekamilla, mutta Rita on niistä 3. Ja sitten mun lisäksi niin toki seurakunnasta on myös oppilaitospappi Savinaisen Jari, eli 2 seurakunnan työntekijää tällä hetkellä, niin on myös tässä oppilaitosyhteistyössä mukana. Me tehdään paljon yhteistyötä. Et tietysti ihan peruspäivystykset on mulla ja Jarilla. Eli se, että me tullaan oppilaitokseen määrättynä aikana, ollaan täällä talossa tavoitettavissa, on sitten kyse opiskelijoista tai henkilökunnasta, niin ollaan opiskelijoita ja henkilökuntaa varten niin täällä talossa niin, että meidän kanssa voi tulla juttelemaan ihan oikeastaan mistä asiasta tahansa. Ajattelin, että haluan kertoa mun tähtihetken, joka on siis semmoinen, missä kohtaa minä olen erityisesti nauttinut seurakunnan kanssa tehdystä yhteistyöstä, niin ihan älyttömän hienoa on ollut päästä näkemään semmoinen osaaminen kuoleman käsittelyssä, että se on ollut semmoinen mun tähtihetki. Upeita juttuja Ritan kanssa, niin tutor-toiminta, ollaan leirit tehty yhdessä ja ohjataan tuutoreita muutenkin yhteistyössä hyvin vahvasti. Nyt sitten etäaikana ollaan tehty Discordia yhdessä. Siinäkin Rita on vahvasti mukana meidän kanssa ja tuo sinne omaa osaamistaan. Meillä on Ekamilla myös asuntola ja asuntola sijaitsee Katariinassa ja siellä on myös asuntolaohjaaja. Joo, eli kerran viikossa maanantaisin olen ollut aina siellä asuntolalla iltapäivästä. Eli silloin kun koulut loppuu, niin muutaman tunnin siinä päivystämässä asuntolalla niin, että on sitten jutellut niiden asuntolan asukkien kanssa, asuntolassa asuvien kanssa, että siellä ennen tätä korona-aikaa, niin tosiaan joka viikko on ollut siellä, mutta että nyt korona-aikanahan sitten nämä tällaiset on kaikki jäänyt ja siirrytty pääsääntöisesti tuonne Discordiin. Ja tapahtumia ollaan järjestetty yhdessä niin asuntolassa kuin joka paikassa muuallakin Ekamilla, eli sellaisia pop-up-juttuja, tempauksia ja kaikenlaisia touhuja ollaan tehty. Seurakuntavaalit on itse asiassa yksi semmoinen. Eli seurakuntavaalien äänestyspiste on ollut. Me ollaan oltu useammalla kampuksella minusta pitämässä. Joo. Eri kampuksilla niin oli seurakuntavaali niin kuin äänestysmahdollista. Niin. Jep, tällaista yhteistyötä me tehdään ja musta se on ihan älyttömän upeaa.